Ja sitten lähdetään taas aikamatkailulle ja tuonne 1908-luvulle, milloin meikäläinen oli 16 vuotta ja pääsi ajaa eka vuotta kansainvälisiä skaboja ulkomaille. Se oli silloin ikäraja. Ja ensimmäinen MM-kisa oli Niveleksessä 1980 ja sinne satuttiin sitten saamaan hyvä tarjous. Eli meillä oli Luhtasen Pena hoiti nuo runkopuolet ja kuljetuskalustoja ja me saatiin sitten Ruotsistaan Jostatek 4-ukselta moottorit käyttöön, PCR-moottorit, jotka tuli sitten niin kuin ton Ivan kautta, Hasse Järfellan kautta, jotka oli meidän hyvät ystävät. Meillä oli paljon ruotsista tuttuja, kun meidän äiti puhui ruotsia ja tehtiin niiden kanssa paljon hommia, että ne saatiin paljon apua Ruotsista. Ja matkaa lähdettiin sitten silleen, että muistan vielä, että matkarahat saatiin viimeisellä viikolla kasaan, kun myytiin meidän vene. Ja vielä oliko se päivää ennen reissua, niin mulle pamahti kuume päälle. Ja ei siinä mitään. Onneksi päästiin reissuun ja lähdettiin Belgiaan ja Dapin rungolla ja PCR:n koneella. Ja matkahan alkoi silleen, että me mentiin ensin Ruotsiin. Muistaakseni Tukholmassa asui Gösta ja vanhempiensa luona ja käytiin siellä kylässä ja saatiin siellä oikein mukava kohtelu, mutta ainoa mikä oli semmoinen vähän kovempi paikka. Saatiin sillivoileipiä ja faija ei tykännyt niistä enkä minä, mutta kyllä me nätisti syötiin ja nieleskeltiin ilman se kummempaa yskimistä. Vähän meinas potki takaisin. Mutta anyway, siitä lähdettiin sitten työntää Belgiaan ja josta tuli sitten sinne omalla autolla tuo moottorit mukana. Ja ensimmäiset isot kisat oikeastaan, mitä muistaakseni ajettiin, että Ruotsissa käytiin paljon ajamassa, mutta sanotaan, oliko se nyt tämä Fuldan kisa joukkueen, oli niin kuin varsinainen mittari, missä nähän nähtiin, että missä me ollaan Suomessa, millä tasolla. Ja se näytti ihan hyvältä jo silloin, että tiedettiin, että kyllä me pystytään ihan taistelemaan siellä, jos kaikki toimii vaan hyvin, niin hyvänä päivänä niin kuin kärjessä joka äijä. Ja meitähän oli joukkue, lähti sinne Belgiaan, niin oli mun lisäksi niin oli Virtasen Jukka ja sitten oli Koirasen Jarkka. Ja Karhun Arinkin piti lähteä, mutta mä en tiedä minkä takia se ei sitten lähtenyt, se oli ainakin listoissa. Ja Pirkolan Pekkako piti olla joukkueen johtaja, mutta oliko sitten, mä en tiedä, hoitiko meidän äiteen niitä juttuja, mutta ei siitä pitää kysyä sitten vähän tarkemmin. Ruusu Jussi oli ainakin paikan päällä sitten siellä, mä en tiedä, oliko se Judin kanssa, Jussi ja Judi, eli Virtasen Jukka touhus keskenään. Mutta ei mitään, siellä Belgiaan tultiin ja hirveästi muista ihan kaikki yksityiskohtia, mutta sen mä muistan, että hito iso varikko teltta, missä kaikki oli samojen telttojen alla, että oli merkitty vaan sitten maapaikat, niin sanotu tässä Sweden ja niin edespäin, että siinä me oltiin samassa mestassa kaikki suomalaiset sitten. Majoituttiin siihen ison autoradan kupeeseen ja karttirata oli niin kuin siinä vähän toisella laidalla, jossa niin kuin kainalossa sen Niveleksen ison moottoristadion kainalossa. Ja sen mä muistan, että niitä ensimmäisiä harjoituksia, kun mentiin sinne, niin sitä jengin määrää, niin kuin mitä se oli verrattuna Suomeen, kun sä menit sisään ajamaan konetta, niin kyllä niskat joutui koville, kun koko ajan saa katsoa, että sieltä tulee porukkaa ohi ja ettei ollut jaloissa. Ja kyllä se vähän suomipoikaa. Täällä on kummastutti, kun täällä on tottunut siihen, että meitä oli ehkä niin kuin parikymmentä, niin siellä oli toista sataa kuskia. Joo, ja eikä hirveästi tunnettu vielä näitä ulkomaalaisia kuljettajia. Ainoa, kenestä oli kuullut vähän enempi juttuja, oli semmoinen nuori rassikuski, jonka ensimmäisen kerran kuulin kaverista silloin, kun Graani Hessu ja Sarlini Rolle ja meidän faija Pensala Hanski meni Dapin tehtaalla käymään Italiassa. Ja siellä ne näki semmoisen pienen tumman laihan pojan harjaamassa lattioita ja ne kyseli Angelolta, että mikäs kaveri tää on. Niin
sanoi, että se on yksi brasilialainen kuljettaja, joka on tullut Eurooppaan ajamaan. En muista, kuka sitten kysyi, oliko Hanski, kun kysyi, onko kova kuski, niin Antsilu sanoi, että on se aika kova kuski. Mutta siinä näki, että siellä se harjas lattioita ja teki duunia niin kuin muutkin, vaikka sitten papalla sitä fyrkkaa oli, mutta Antsilu opetti kaverin tavoille heti. No, Senna oli jo kyllä ajanut sitten jo, muistaakseni 78 Le Mansissa ja 79 ja sitten oli jo periaatteessa maailmanmestaruus, olisi kuulunut Sennalle, niin, mutta siellä sääntöjä muutettiin kesken kisoja ja Senna luuli, että se voitti mestaruuden, mutta sitten oli muuttunut vähän systeemit ja jossain yhdessä Antsilun haastattelussa se kertoi sen, että Sennalle se olisi kuullut samaan mestaruus sääntöjen mukaan, mutta toiseksi, kun se tuli sitten siellä Estorillissa ja Koene, toi Peter, kun se oli, kun voitti sitten maailmanmestaruuden. Ja kyllähän Senna tuollakin kovaa meni kaikista huolimatta, ettei se välttämättä mun mielestä ainakaan nopeammat vehkeet ollut, mutta kyllä Senna tuli seurattua siellä katsottu, käyty katsomassa, että missä se, miten se ajaa siellä ja yritetty, on tuossa kuvakin jossain, missä mä yritin peesatakin vähän aikaa ja ihan hyvin tuli. Mutta kiva kaveri oli kyllä, se tuli juttelemaan ja kun ajettiin saman rungon, niin tuli toivottaa joka kerta good luckia ennen eriä, että herrasmies radan ulkopuolella, mutta kisassa sitten ei kyllä, niin kuin siellä ei pidäkään, niin kuin ei sillä kavereita olla tekemässä, vaan siellä taistellaan voitosta on joka äijä. Mutta tekijämies, ei siinä mitään. Ja toi, minkä takia siellä äijät oli Italiassa käymässä Dapin tehtaalla, ne oli just sitä Findapin alkuaikaa, eli se oli vuotta joskus 77-78, kun ne Dapin runkoja tuotti Suomeen, ja sitten Suomessa tehtiin pikkuluokissa, niin kaikki osat itse. Et se oli Granihessun idea, ja Sarlinin rolle oli maailman miehen, ja oli tulkkina osas kieliä, ja Faija oli sitten seuraneitinä siellä, ja Findapista varmaan kerrotaan sitten jossain vaiheessa ihan oma juttunsa, mutta näin, että Senna joskus 77 jo sinne voi vielä katsoa niitä Sennan kirjoja, niin siellä varmaan lukee se, että milloin Senna Antsilun luo meni Italiaan. Ja harjoituksessa meni ihan hyvin, lähti menee, että ajat oli suhtkot hyviä, ettei me pahasti oltu jäljessä, ja siellä ajettiin sitten niin kuin aikajosysteemi oli semmoinen, että siellä oli 10 minuuttia aikaa jo ja yksi lämppäri, sitten ensimmäinen aikakierros otettiin ja sitten sit ajettiin 5 muuta aikaa ja siitä niin kuin 5 parasta sen 10 minuutin aikana sitten otettiin huomioon ja sitten laskettiin se ensimmäisen aikakierroksen plus 5 parhaana ja niin kuin keskiarvo. Se, mitä siinä 10 minuutin aikana kerkesi ajamaan. Ja positiivinen yllätys oli kyllä itsellekin, että noinkin korkealle nousti, eli 10 joukkoa oltiin 9 sitten aikajossa ja just Senna edellä. Ja näin ollen päästiin suoraan kakkosaikaan jo, eli 31 pääsi suoraan kakkosaikaan ja loput sitten karsi sitten toiseen aikaan jo pääsystä. Ja ne, ketkä ei päässyt sitten toiseen aikaan jo, niin ajoi sitten B-finaalin. Ja me oltiin tuon Blankenikin oli aika hyvin, sekin pääsi vapaa-päivälle ja me oltiin Blankenin kanssa nuorimmat noissa karkeloissa, että oliko Blankenin jonkun viikon mua nuorempi. Blankenihan tuttu nimi kanssa, että monihan tuolla on tuttu nimi, kun katsoi listoja, niin siellä on aika kova sakki, tämänkin päivän kuskit tuntee noita nimiä. Ja Jöstasta vielä sen verran, että italialaiset kutsu Jöstaa Gustavoksi, tuolla on Gustavo mainittu jossain välissä, että ette ihmettele, kuka se Gustavo on. Ja Jöstahan duunasi mun koneet ilmaiseksi ja oli mekaanikkona, hoiti konepuolen tuolla Nivelleksessä ja otti joka ilta koneet aina mukaan hotellille ja huoltoja aamulla sitten toimitti mosat takaisin. Muistaakseni meillä oli 2 moottoria käytössä, 2 tai 3 moottoria käytössä.
Ja mulla oli aika semmonen kun 43 19 ja Moderna oli 42 96 keskiarvoaika. Ja sen oli 43 25. Siinä oli joo 1 plus 5 aikaa ja sitten keskiarvo laskettiin. Ei siinä mitään. Siitä sitten lähti tutustua ja katselemaan alkueriä, kun siellä ajeltiin. Et itsehän kävin katsoa siellä treeneissä. Tuossa on yksi kuvakin, kun on Senna ja edellä. Ja mä tuun siinä niin kuin perässä ja mä kattelen taaksepäin. Senna kattelee tankkia. Ja mä iskin harjoituksessa Senna kantaa ja yritin katsoa, miten se vetää. Ja mä kerkesin siinä varmaan kierroksen ehkä tätä toistakin ajelee ja pysyin ihan hyvin kyydissä, niin ei se sitten vetellytkään enempää sitten. Se katsoi, että nyt on parempi höllä ja katsoi, että on joku vikana autossa. Mä siinä tietysti kattelin saman tien taaksepäin, että olin muina miehinä siinä, mutta meillä toimi auto tosi hyvin, että meillä oli renkaat hyvät, auto toimi hyvin. Meillä oli tehty dappiin vakaajia sinne taakse, mä olin itse tuunattu ja oltiin vissiin muistaakseni laitettu kahden laakerille semmoiset tukipesät sinne. Se oli piru hyvä ajaa, ei pomppinut, ei hyppinyt. Sitähän paljon käytiin sitten katsomassakin niitä, mitä me oltiin tehty. Sennakin muun muassa kävi katsoa, että hyvin toimii runko. Ei siinä mitään sitten, siitä kävin treeneissä tsiikaamassa paljon siellä, niin kuin miten Senna ajaa, koska se veti kyllä kovaa harjoituksia sieltä. Se vähän, ja tuossa on nyt kuviakin jo näkee sitä jo kuvia, niistä on vähän filmiäkin, niin hyvin se vetää. Sillä oli aika railakka tyyli ja mulla oli vähän samanlainen semmoinen vähän rajumpi tyyli. Tykkäsin vähän liuuttaa autoa, että ei välttämättä aina renkaat tykännyt siitä, mutta. Täällä on, mennään nyt vähän eteenpäin, katsotaan miten suomalaiset pärjäs, mä enää muistakaan sitä. Koirasen Jarkka oli 64 sekas aikaissa. Ja missäs Judy on sitten? No niin, tostahan se löytyy sieltä 94, että mulla tuli yksi välipäivä ja äijät saa tehdä sitten ihan täyden päivän duuni. Ja me katsottiin sitten sitä kisaa. Ja Modena oli jo kans huilimassa. Modenalle annettiin muuten Kartingliiton mitali, silloin muistomitali. Oltiin aika hyvää kaifariisia. Täältiin sen Fajan kanssa paljon Modenan kanssa. Modena ei paljon englantia puhunut, mutta käsillä puhuttiin se, mitä puhuttiin. Laitettiin kummatkin PCR:lle ja Modenahan kokeili siellä sitä hihnavetoa jo sillä. Ainakin osittain, että ekan aikaa on se vissiä jo hihnavedolla. Eris nyt hirveästi on. Täällä on sitten erät löytyy tuosta luettelosta ja Fullertoni taas viedä erät ja Leffe Larsson kyllä ihan hyvin kolmantena siellä. Sitten me siirrytään mielenkiintoiseen tuohon kakkosaikaan jo ja siinähän sitten sama systeemi oli kun sinne mentiin ja aikaisesti kun tulin sisään, niin mun nimi lappu oli ensimmäisenä siellä. Eli siinä on semmoista laatat, mitä näkyy niissä filmeissäkin, mitä lyötiin siihen ylös, että oli nimi ja maa ja aika. Ja mun aika oli muistaakseni 42.88 näkyisi ainakin lapuissa olevan. Ja siinä se varmaan semmoinen parikymmentä minsaa kerkesi olla ykkösenä, kunnes se siirrettiin sitten, aika muutettiin ja se siirrettiin siellä 4. Ja keskiarkoaika oli sitten 43.01. Sitä vähän sitten ihmeteltiin, mikä siinä on, ja vähän protestoitiinkin sitä, että kun ei annettu mitään selvitystä sille, että muistaakseni Ruusu Jussi oli niitä aikoja ottanut, ja se ihmetteli kanssa, että mitä siinä ryssivät, mutta ne väitti sillä lailla, että meillä oli ajanotossa, tietokone oli tehnyt jonkun virheen, ja multa otettiin mun paras aika pois, ja otettiin toiseksi paras aika mukaan siihen, ja näin se tippui sitten se keskiarvo, ja sijoitus 4, joka on ihan hyvä sinänsä. Mutta vähän aikaa kerettiin ole paalulla ja mä vielä tsekkaan sen, mulla on tuossa ajopäiväkirjassa se
aika, mutta mä muistasin, että se oli 42 ja 8 alkava aika. Ja tota, se olisikin ollut ihan kova paukku. Onneksi sitten oikeastaan oli näin, että ihan hyvä, että 4 aika, koska sekin on vähän kuumatti. Kuumatti, että hyvä lähtöpaikka ja vauhti riitti ja hyviä vehkeet toimi hienosti. Josta moottorit, PCR:t ja runko toimi hienosti, että kyllä ne kaikki pitää toimia hyvin. Rata sopi hanskaan, että saa tota hyvää tulosta aikaiseksi. Siellä on kumminkin maailman parhaat kuskit sillä hetkellä ajamassa. Ja sennakin taisi aika pitkälle mun mielestä tippua tokasaikoissa. Fullerton oli 7. Eli De Bruyne, Chesler, Demoliin, Pensala, Van Ommen, Gysiin, Fullerton, Capelli, Gates, Koene oli 10 ensimmäistä. Modena oli 11 tokasaikaissa. Ja Senna oli 33. Että sillä kävi joku, ei ollut kaikkiaan kohdilla, mutta Sennahan sieltä sitten kyllä luovi itsensä ylös. Ja tota, ei siinä mitään, me vähän aikaa protestoitiin siitä ja niitä aikoikin kateltiin ja tota, käytiin tekemässä vähän selvitystä, kun Gustavo osasi kieliä, niin jutteli, mutta ei ne siitä muuttanut mitään. Ne oli päättänyt sen, että ihmeessään, että tulee nöysipoika sinne, että ei voi olla mahdollista, että se tulee heittää sinne tauluun pohjat, että kukaan kuullutkaan kaverista mitään muuta kuin tietysti ruotsalaiset. Oma Suomi-porukka, että tiedettiin, että meillä on kova jengi, kun vaan sattuu kaikki kohdalle. Mutta tota, oli kiva hämmentää vähän. Oltiin vähän aikaa ykkösenä ja sitten tiputtiin 4. Eli tämä tarkoitti sitä, että 3 alkuerää oli ajoa, niin pääsi lähteä muistaakseni 2. paikalta kaikki alkueri, jos mä nyt oikein muistan. Anyway, sitten lähdettiin eri ajamaan ja ekassa tota, erässä, mullakin on ne eräluiskat vielä, ne löytyy tota, oli vastassa sitten tota, ihan muistaakseni Demolini lähti paaluuta, koska se oli mun ennen aikaa jossa, ja Fullertoni lähti sitten sieltä taaempaa ja mä sitten sen, kun siinä on niveleksessä oli se kaare semmonen, et kaveri lähti niinku sisäpuolelle, se oli pitkä vasen kaari ja sitten oli tiukka oikee siellä ja paalumies halusi lähteä sitten, lähti tietysti sen vasemmalta puolelta ja oikealta puolelta, niin mä vähän kokeilin ottaa, että miten se menee, että otin pienen vauhdin siitä ja kun oli pitkä suora, niin maalin kohdalla sitten oltiin, se oli mun ennen, mutta mä sain niin hyvän vauhdin, niin mä pääsin sitten suoralla jo eti ekaan mutkaan, niin ensimmäisenä sen mutkaan ja pääsinkin ajaa vähän karkuun porukoista ja johdin sitä jo hiukan matkaa ja sitten puolesvälissä kisaa. Olisiko ollut, no on aika pitkiä eri kyllä, että siinä niin kuin sanotaan nyt kolmasosa kisasta ajettu, niin mulla rupesi yskimään se kone, että se rupesi tumppaa se kaasari ja Fullerton eli mun perässä sai mut kiinni ja sitten se teki kerran semmoisen bööäyksen kunnolla ja Fullertoni meni ohi ja mä sitten antelin kättä sille, mä ajattelin, että se on lämmennyt vaan se kaasari tai sillä on jotain roskia tai ilmaa. Ja se rupesikin sitten toimimaan, kun mä sitä ryypyttelin kunnolla. Ja sitten taas alkoi vauhti mennä ja Fullertoni rupesi olemaan jaloissa. Ja minähän sitten jo ohittamaan yrittää, mutta sitten alkoi semmoinen estely ja koulutus, että siinä nuori poika sai yhdessä erässä semmoisen oppitunnin vanhalta ketulta, että miten ajetaan. Niin että Fullertoni ihan sai siitä sitten varoituksenkin. Eli se ihan katteli koko ajan, mistä mä tuun, ja mä heitin suoralla sinne, yritin rinnalle, niin se pani nyrkkiä eteen. Ja yritti sitten ajaa kiilata ulos, ja sitten mä näytin sen, että ei hitto vie, että tästä ei tule mitään. Me ollaan kummakin pöpelikössä, ja että tässä kun aikaan pelleiltään tulee tuo takaletka ja ottaa kiinni ja menee meistä kummastakin ohi, niin mä näytin silleen, että kato nyt eteenpäin, että mä täältä tuun, että mä ajan perässä maali. Että kakkosia ihan hyvä ja sitten se lopetti sen leikkimisen, estelyn ja peippaamisen ja mä sitten suosiolla tulin siellä perässäni ja Dani Demolini ei sitten päässyt niin lähelle, että olisi saanut ohitusyrityksiin tehtyä, niin saatiin sitten pinnat kotiin ja kyllä mä vähän, en mä tiedä sanois mä mitään Fullertonille siinä, mutta se sai siitä varoituksen kyllä, mutta oli
opetus, että ei aina ohi pääse, vaikka et siinä olisi tietysti pitänyt olla vähän kovuutta enemmän sille, kokemusta enemmän, niin sitten olisi pysty, mutta sehän me tiennyt itsekään edes, että Fullerton on 60-luvulta aloittanut, että sehän oli jo, en mä tiennyt edes, että se oli 73 maailmanmestari, mutta kun jälkeenpäin sitten, enkä mä tiennyt näistä muistakaan yhtään mitään, että parempi on kuin ei tiennyt, niin ei miettinyt liikaa asioita, että keskittyi sen omaan tekemiseen ja antoi mennä. Ja oikeastaan ainoa, että kuskit, kenestä vähän oli tietoinen, oli Senna ja sitten ruotsalaiset kuskit. Sitten me ajettiin toinen erä. Ja siinä muistaakseni Söslerin Tonin kanssa oli kovaa skavaa. Ja Toni sen otti sen alun ja mä olin menossa ohi suoralla. Maalisuoralla ja mä olin rinnalla. Ja saman tien pajahti kiertokanki poikki koneesta ja pyörät lukkoon ja rengasvalli ja kisa oli sitten, tai se erä oli siltä osilta taputeltu siihen. Ja, eli oli menossa johtoon ja hajosi mosa. Totaalinen räjähdys. Kiertokanki poikki. Ei siitä jäänyt kuin sytkävehkeä tehjäksi siitä koneesta. No ei siinä mitään. Yksi erä vielä paljon haitannut. Ja sitten kolmanteen erään mentiin sillä lailla sen Brynin vierestä oli startti kolmanteen erään. Ja sitten voitin sen erään ja Van Ommeni oli toinen ja De Bruyne kolmas. Siinä ei ollut mitään ongelmia siinä erässä. Mutta kun ajoi omaa ajoa vaan, niin se riitti. Ja noilla tuloksilla sitten päästiin, niin kuin sai finaalipaikan sijan 12. Ja jos sitä vähän jossittelisi, että sen erän, missä kiertokanki meni koneesta poikki, jos olisi tullut kakkosena vaikka maaliin, niin olisi lähtenyt ekaa finaalierää paalulta, mutta aina sitä voi jossitella noiden asioiden kanssa, että parempi kuin jatketaan tätäkin tarinaa vaan. Niin. Eli Demoliini Chesler lähti finaalin paalulta. Demoliini kakkosena kysin. Kolmas Fullerton, neljäs Vanhomme, viides Gates, kuudes Capelli, seitsemän Clays, kahdeksas Da Silva, yhdeksäs Smart, kymmenes Mülleri, 11 Bensala, 12 Modena, 13. Jotenkin näin se meni. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Joo, kyllä. Karoli lähti mun perästä. Ja Smartti lähti mun edestä ja mä muistan sen, että se lähtö meni ihan hyvin. Siinä oli pikkainen kokkarissa ja edes me päästiin kiertää se. Ja sitten sinne takasuoralle mentäessä mä menin Modena perässä. Se meni Smartistoihin, mäkin menin Smartistoihin ja jarrutuksessa. Mä olin Modena takana ja sitten mä sain semmoisen niitin hanuri, että mun auto sitten syöksyi Modenan autoa päin ja meni etupuskuriin ja polkimet sinne takapuskurin alle nalkkiin. Ja samalla lailla kuin tossakin yhdessä lehdessä kuvas kävi Söslerin Tonille sama kuin ja Danny Demolinille, että siinä ei oikeastaan voinut samassa kohtaa me jouduttiin pysähtyä ja nostin Modenan irti siitä ja olin pahoillani, että ei ollut mun vika. Sitten yönnettiin autot käyntiin ja lähdettiin ajaa ja mun sai eturengassa kipeätä ja sitten mä olinko mä seuraavassa jo kaarteessa sitten, jossa, tai oliko 2-3 kierrosta ajettu, niin mä sain Karolin kiinni, mutta sitten oli eturengas tyhjentänyt, niin ohituksessa, varikko suora ohituksessa, niin auto lähti lapasesta ja sitten me oltiin kasassa ja mä olin Karolin päällimmäisenä, kasan päällimmäisenä, Karolin alimmaisena ja mulla jäi sitten siihen ajot. Tai sitten se rengas meni siinä. Mutta eka erä oli sitten taputeltu, että mä sain täydet pojot siitä ja ei siinä mitään. Toka erään sitten sit siinä välillä oli semmoinen ongelma, kun siellä oli helvetinmoinen jano tietysti ja siellä ei ollut mistään mitään juotavaa, muuta kuin kaljaa joka paikasta, ei ollut vettä eikä limu. Hapankaalia ja kaljaa oli Belgiassa myynnissä joka paikassa. Sitten mä joudun ottaa vähän olutta siinä. Ei siinä mitään. Janokaan voinut kuolla. Ja tokaan erään sitten lähtee, ei se varmaan se olut paljon sillä vaikuttanut.
ainakaan negatiivisesti, kun sitä niin paljon on tullut juotua, mutta sen mä muistan jo, että helvetin moni jano. Ja ekan erän voitti Fullertoni. Mä kerkesin katsomaan jo, koska mä olin siellä radan penkassa. Mä katsoin, että se voitti se aika ylivoimaisesti vielä. Ja toka erä mä kerkesin myöskin katselemaan, koska mulla sitten mä olin jossain puolen välin paikkeilla ja lähdin takaa ja olin noussut puoleen väliin. Ja tikkas kyllä koneet hyvin ja kaikki toimi hyvin, että mä ajattelin, että ei tässä mitään hätää. Että kyllä tässä kympijoukkoa kummaskin eräs nostaa vielä, että saadaan ihan hyvä tulos aikaisemmin. Kaksi erää lasketaan kolmesta. Ja no ei, siinä sen leikkas kiinni se kone ja taas suoralla ja, tai hyytyn, nappas kiinni ja oli mennyt sitten Männäntapin lukkorengas väliin, että oli vissiin vähän huonosti laitettu paikalleen. No se oli toinen erä sitten siinä taputeltu, ettei tullut ihan täysiä pojoja, ettei ollut ensimmäinen kun keskeytti. Ja kolmas erä sitten taas takarivistä ja sitten tehtiin se mitä voitiin ja oltiin sitten 14 maalissa. Ja Fullertonilla sitten joo, se oli jo lähellä voittaa maailmanmestaruudelle toinen erä plakkarissa. Se oli aika ylivoimaisessa johdossa ja sitten kopsahti silläkin jotain, en tiedä. Muistaakseni olisiko ollut ketjut vai mikä sillä sattui. Tekninen vika kummiskin ja siinä meni Fullertonin toinen maailmanmestaruus. Tämmöistä se on kovaa peliä toi touhu. Ja siellä on, muistan yhdessä kerrassa, kun oli rankkaa siellä, kun takaa lähettiin, niin mä kattelin, kun joku jätkä veti kärryn pyörää siellä seassa. Katoin vaan, ettei osu siihen. Se oli Iivan kapeli, kun heitti siellä Immelmanneen. Yksikin kuva tuossa, missä Käti Mölleri heittää autoa. Just siinä lähöjälle, tai siellä takamutkassa, missä mekin Modenan kanssa pysähtyi, niin siellä se oli keula taivasta kohde. Ja lipat heitti, että kyllä se sattuu ja tapahtuu tuommoisissa kaboissa. Taistelu on kovaa. Mutta hyvä kisa. Tiukkaa vääntöä, hyvä oppii. Sai ainakin nimeä vähän sen aikaiseksi siellä. Ja mä muistan, Judi ja Koiranen ei taas ottanut päästä Virtanen ja Koiranen finaaliin. Mä olin ainoa sitten finaalissa siellä, mutta ei se munkaan finaali hyvin sitten päättynyt. Mä olin loppujen lopussa joku 20. jotain. 29. taisin olla sitten kaksi erää keskeytetty, niin jotakin semmoista se oli. Ja tuossa näkyy sitten noita kuviakin, siellä on Ruusunenkin kellottanut jossain, oli näitä käsin otettuja aikoja ja käsi kelloilla, mutta tuolla oli semmoinen Hoyerin ajanottokellot kyllä ja tietokone ohjattu se ajanotto, että ei pitäisi mennä tietokoneet sekaisin, mutta kaikkea voi sattua näköjään noissa kisossa. Sitten semmoisia kommervenkkejä sattui, että jarrupaloja, kun piti olla, niin Dapille ei ollut jarrupalot, meillä jarrupalat loppu, ei satu mistään niitä. Ne valitteli sitten, että oli vähän huonosti materiaalia niillä. Ja Sennan kanssa, Senna oli ihan mukava tuttavuus, se oli tosi hienosti vetisiä kyllä nousi. Oli upeat katella ja tosi gentleman, kävi jo koko ajan toivottamassa hyvää onnea ja tsemppaamassa, että ei ollenkaan diiva jätkä. Ja kisat on kovia ulkomailla, että ei siellä niinku mitään saa ilmaiseksi, että duuni joutuu tekemään ihan tosissaan. 114 oli mun numero ja tuossa on vähän kuvia niistä karkeloista, että voi katsella sitten vähän tarkemmin, mitä siellä on ollut. Ja jos on kysymyksiä, niin vastataan, mutta sen jälkeen niin kun ne oli mun parhaat MM-kisat varmasti noin. Ja seuraavaksi parhaat kisat tuli sitten, sattui seuraan kerran napsataan kohdalle, oli silloin se EM:ssä silloin. Luokas B silloin sitten Liidosheimissa, että sitten se oli vähän, seuraava vuosi menikin jo vähän huonommin. Mutta noista kisoista jäi kyllä noin muutamat mukavat muistot. Ja se oli tosi mukava nopea rata. Tekninen, mutta nopea rata silti. Että ei meillä Suomessa tommosia ratoja oikeastaan siihen aikaan ollut. Että ei tossa nyt oikeastaan muuta. Mä sitten jatkan lisää, jos tulee mieleen jotain. Joo, no kyllä toi poiki sen verran se poiki joo sitten, että kiinnostusta tuli joo Pirkolan kanssa ruvettiin neuvottelemaan ja jostain rupesi mun koneet, se hoiti PCR:n kanssa sitten, että me saatiin niin kuin hoidettua, että mosat saadaan tehtaalta seuraavaksi vuodeksi ja Alkartin kanssa tehtiin sitten runkosopimus ja neuvoteltiin kyllä kovasti Pirkolankin kanssa ja jostain kanssa käytiin siellä saunomassa ja
Bruno Grana oli antanut, kuulemma nyt jälkeenkin päin, en tiedä, varmaan silloinkin kerrottiin, mutta oli antanut Pekulle tehtäväksi, että Bensala pitää saada Jamen tehdaskuljettajaksi. Ja mulle sitten ratkaisi tietysti se valinta se, että oli lojaali, ketkä oli muu luottanut, eli PCR. Niin lähdin sitten niiden kanssa mukaan, että tietysti olisi voinut tehdä toisellakin lailla. Grana oli vähän kuulemma suuttunut siitä, sit sanoi, että turha tulla pyytelemään koneita sitten enää. Että koirasi Jarkka sitten onneksi, tai sai Jämen tehdasvehkeet ja pärjäsikin hyvin niillä. Mutta eipä mulla tehdaskuskina varmaan olisi ollut Wilsonin kanssa paljon. Wilsonin Michaelihan oli tehdaskuljettaja. Tuollahan se ei ajanut, kun se oli vetänyt moottoripyöräonnettomuuden, niin mä näin sen siellä veskissä, niin se oli kyllä aika heikossa hapessa, että se joutui jättää ajot väliin, että se olisi ollut varmasti kova luu noissakin kisoissa. Mutta kyllä siellä tasoa riitti, vaikka yksi mies oli poissa, niin kyllä siellä niinku kyyti oli kova. Mutta niin siitä Graana-jutusta vielä se, että tuskin olisiko kasvoi niinku ulos jo 81 noista vehkeistä, niin että oli paras kausi. Tuossa hyvä esimerkki oli, että oliko se mun viimeisessä erässä, kun mä tulin maaliin, niin mulla oli 40 grammaa ylipainoa, että aika tarkoilla vedettiin. Ja sitten seuraavaan vuonna ei enää tarvinnut miettiä, että grammoja, vaan sitten mietittiin, että paljonko on kiloja yli. Mutta näin se menee. Ja sitten vaan pitää harjoitella kovempaa. No niin, eiköhän tämä nyt rupea olemaan tässä, että loppukaneetiksi vedetään kisoista. Eli se, että Bryyni voitti, Senna kakkonen, Fullertoni kolmas. Ja roppakaupalla tuli itselle ainakin kokemusta, että ei voi valittaa. Ja sitten myöskin tuli suhteita, mutta sit mielenkiintoisin juttu oli se, kun me tultiin himaan, niin meillä oli renkaat siellä teltassa Vanin, mä nukuttiin vanissa ja renkaa oli sitten tämmönen teltta, missä oli sitten nämä varustukset ja renkaita siellä. Himas kurettiin purkkaa lasten, niin huomattiin, että meiltä oli palkintojen aikana pöllitty 11 rengasta ja vannetta. Et joku tykkäsi, meillä oli hyvät renkaat. Renkaitahan kuvattiin kyllä siellä ahkerasti, että ei meillä nyt ainakaan mitään erikoisrenkaita ollut, mutta sattui vaan sopimaan sinne olosuhteisiin varmasti hyvin, että ei ne huonokkaan ollut. Prikkarirenkailla ajettiin, eli liimarenkailla, eikä ne ollut rajoitettu muistaakseni vielä MM:ssä millään lailla. Et siellä oli prikkarin tehdaskuskita jo tehtaan renkailla, ja mä ajettiin omilla kummeilla. Runko me siellä vaihdettiin kertaalleen, joo, me rakennettiin runko sinne finaalipäiviin, uusi Dabin runko, että me oltiin Luhtasen Penaan Jeesus meitä, se oli uusi runko, me duunattiin siellä välipäivänä sitten, kun meillä oli se eka ajan jälkeen välipäivän, niin duunattiin uusi runko sitten toka aikaa jo ja alkueriä finaaliin, niin se kyllä kannatti. Se toimi silloin aikaa jos tosi hyvin. Ei siinä. Hienoja kokemuksia. Ja sen jälkeen tuli ajettua Parmassa. Sitten se vaihtuikin jo satakuutiossa. Ajettiin noin kisat, viimeiset satakuutioskisat meikälle, niin kuin arvokisat, MM-kisat. Ja sitten siirryttiin 135 kuutioisiin. Sitä leikkiä kesti joku 10 tai toistakymmentä vuotta, että oli Parmassa ekat MM-kisat, Formula K on MM-kisat seuraavana vuonna. Ne ei mennyt kauhean hyvinkään, sairaalareissun tuli siellä harjoituksissa kunnon lipat. Ja PCR oikein kerennyt mukana, 135 kuutiossa vielä siihen aikaan. Ja sitten oli, muistaakseni sitten Kalmarissa oli vielä seuraavana vuonna, onko 82 oli. Sen näkin oli vielä mukana niissä kisoissa sitten, että 81 se siirtyi jo Formula Fordeihin ja ajoi kartingia samalla niistä. Ja kauheasti omia valokuvia ei nyt tuosta Niveleksen kisoista ollut. Pirkola oli ottanut kuulemma jonkun verran, mutta ne on hävinnyt. Ja nämä kuvat, mitä tässä on, niin tässä on vähän Pirkolan vanhoja kuvia vuodelta 73 Nivelekset. Näkee vähän rataa. Sitten täällä on noista karting-lehdistä englantilaisesta, Karten Supercard ja Karting-magasinesta. Ja sitten on näitä Niveleksen lehtisiä, eli näitä ohjelmia ja sitten noin tulos lehtinen.
Ja mitä mä sain sitten tuolta Belgiasta osaa, Jan Peters lähetti mulle ystävällisesti materiaalia. Ja sitten on tuota vähän kuvia, kun käytiin vuonna 2006 Niveleksen radalla, että siellä ei oikeastaan enää ole kartingrataa jäljellä. Teollisuusalueen tullut päälle ja sitten tuota ison autoradastakaan ei ole muuta kuin muutama pätkä jäljellä, tuossa ihan lopussa näkyy niitä kuvia. Tässä on sitä Pirkolan kuvaamia vuonna 1973 ja just valmistunut 1972, kun muistaakseni tämä moottoristadioni oli. Tuossa on tuota 1973 MM-kisoista muutama kuva. Ja tässä nämä tullaan näissä vanhoissa 1973 kuvissa, niin tullaan tuota varikko suoraan, eli tässä tullaan varikolle tätä suoraa pitkin ja sitten käännytään takaisin, niin tuolla näkyy tuo lähetyskolmio ja lähtösuora tuonne vasemmalle taittuva. Tässä suoralla niin Aivin poika, miten menikin jarrut, ja se tuli tässä katollaan tuo verkkoaidan yli ylös alasi ja meni vissiin käsirikki, ei ajanut sitten enempää kisoja, mutta nykyään tekee kaasareita käsikunnossa. Ja tuota, Ruuso Jussikin näkyy sitten tuolla telttakuvassa viilaa vissiin männänrengasta tai jotain, mitä Jussilta itseltään kysyä, että mitkä touhut on, huoltotoimenpiteet on menossa. No niin, nyt alkaa hommaille siimaalis, että 40 minuuttia on höpisty ja tämä juttu pannaan pakettiin ja katsotaan, jos saadaan sitten seuraavia MM-kisoista jotain tarinaa aikaiseksi. Veikkaan, että ne on aika lyhkäiset. 10 minuuttia. Ei ole paljon kerrottavaa niistä kisoista. Tulihan siihen sairaalareissu. Mutta ei mitään. Jatketaan tarinoita sitten jossain vaiheessa. Se on moi.